Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on tämän YouTube-kanavan ensimmäinen video ja ensimmäinen video, minkä minä olen tehnyt. Ja tässä videossa tosiaankin mä esittelen mun tallialueen ja sitten Slace-taloni. Tai ne ei ole Slace-taloja, mutta taloja, missä mun Slace asuu. Ensiksi tässä on tallikortti, jossa lukee puolikuun talli. Tää on tämmönen kiva kasvi, tämmönen, jossa on pienet tommoset kukkaruukut, joista se kasvaa. Sitten kun tästä menee läpi, niin tässä on tallin kärryt. Näillä kärrytään esimerkiksi, jos tonne haluaa laittaa heinää, niin sinne sitä. Tai sitten, jos haluaa ottaa kavereita mukaan vaikka kärryttelymaastoon. Sen jälkeen tässä vieressä on hoitajien huone. Mutta hoitajien huone on tuolla. Tuossa on tuntilista, palautettavia tommosia tallin omia sateenvarjoja ja sitten nöötuoli. Ja sitten sen huoneen yhteydessä on toimisto, jossa on tietokone, pikkukuinen kukka tonne päin ja tuoli. Tämä on myös pieyytä. Tässä on sitten tallin pupula, jossa pupuilla on tuotukin ruokaa ja ne katsovat iloisesti, kun hevoset temmeltävät tarhoissa. Sen jälkeen täällä on tarha, jossa on Donna ja sen pieni varsa Toivo. Heitä katsovat Emma ja Jemina, tallin kaksi vanhinta ratsastajaa. Donna ja Toivon tarhan vieressä on tarha, jossa tarhaavat Freja ja Pompula. Tallin paras estehevonen Pompula kuitenkin tykkää olla omissa oloissaan, joten perääntyy vähän Freijan tieltä. Sen jälkeen tässä on kana, jossa on yksi kukko, yksi tavallinen kana, niiden tipu, joka on jo vähän vanhempi, ja sitten kana, joka hoitaa vielä pikkupoikasiaan. Sen jälkeen on pesupaikka, jossa on pesusieni, hoitopuomi, koska tämä on samalla myös hoitopaikka, ja erilaisia saippuoita ja tommonen pesuletku. Sen jälkeen tässä on tarha, jossa tarhaavat Kapu ja Krista, talliin kaksi ehkä upeinta ja isointa hevosta. Sen jälkeen tässä on pihatto ja pihattorakennuksen sisäosassa onkin Nalle tällä hetkellä. Sen jälkeen pihaton jättimäinen ulkoosa, jossa ovat tällä hetkellä Rose, Clara, Shera. Ja sen jälkeen tässä on maneesi, jossa voi pitää tietenkin koulu- tai leikkitunteja. Täältä näkee ulos, jossa on peilit ja palkintoja, joita on voitettu, sekä myös katsomo. Maneesin jälkeen on kenttä, jonka aidoilta voi tietenkin katsoa tunteja. Kentän vieressä on esteitä, jossa on pikkusia esteitä, kavaletteja tai isompia esteitä, joiden kanssa voi sitten hypätä vaikka esteennätyksen tallilla. Sen jälkeen on varustehuone. Siinä on varusteita, ämpäreitä, raippuja, muita hevosten herkkuja, rehuja, hattuja, harjoja ja omenoita. Tuossa on myös yhdet valjaat ja pieni laatikko, josta löytyy hevosten loimia ja ratsastushuopia, mutta ei katsota sinne nyt. Varustehuoneen jälkeen tässä on tosiaankin tarha, jossa on Fanny ja Brianna. Heidän tarhansa on tulossa tallin omistajan vaimo nimeltään... Mitä sanoit? Minä menen hakemaan tuota Fanny-hevosta. Ai okei, mutta hän on tosiaankin Milna. Fannyn ja Briannan tarhan jälkeen on lantala, jonka vieressä on talikko ja kottikärryt. Sen jälkeen on heinälä, jossa on tommoista vähän erilaista heinää ja sitten tämmöisiä isoja heinäkasoja. Sen jälkeen päästään tähän taas tallin portille, mutta ei hätää, tämä video ei lopu vielä tähän. Palaan ihan kohta. Täällä on tosiaankin nukkekodit.
ensiksi voitaisiin mennä tähän toiseen nukkikotiin, jossa Emman äiti Emilia lakaisi lattiaa. Tämä on myös perheen keittiö. Toisessa kerroksessa on Emman sänky, yöpöytä, jossa on hänen puhelimensa ja tietenkin ikkuna ulos. Kaikista ylimmäisessä kerroksessa on Emman isä, joka on näköjään pöntöllä, ja kylpyamme. Sitten voitaisiin tulla takaisin alas. Toisessa isommassa talossa asuu Emma ja hänen perheensä, jotka ovat Tallinnoista. Anteeksi, siis Milla. Tämä on perheen keittiö, jossa on tällä hetkellä Jarno, perheen isä. Täällä on myös kirjahylly ja vessa. Vessaan kun menee, täällä on suihku, kylpyamme, todella ihana käsienpesu, allas ja vessanpönttö. Sen jälkeen tässä on portaat. Kun portaista katsoo näin, tässä näkyy telkkari ja matto. Telkkari ja maton jälkeen on sohva, jossa ovat tällä hetkellä Milla ja Elli, Tallinnomistajien lapset. Tässä on perheen koira, jonka nimi on vaihdellut monta kertaa, mutta tällä hetkellä sen nimi on Tryffeli. Tuossa on Tryffelin koppi ja tuossa on vanhempien kalenteri ja heidän sänkynsä. Anteeksi tuossa taustamelusta, koittakaa kestää. Sitten seuraavassa huoneessa, jossa ei tosiaankaan ole olvea, on lasten huone, jossa nukkuvat yleensä Milla ja Elli ja heidän julistensa on vähän tippunut. No nyt se on korjattu. Heillä on tämmönen ihana pikku heppajuliste. Mutta tämä video taisi olla tässä. Kiitos kun katsoit. Ja hei, katso myös muitakin mun kanavan videoita. Seuraava video tulee ensi viikolla. Moi moi!